Joo, tämmönen oli, tuli Mathsmartista. Tilasin näitä joku 60 kappaletta, kun oli 24 kappaletta, ei 12 kappaletta sai eurolla, mutta sieltä tuli vaan 10, mutta sitten tuli vaan 12 kappaletta näitä, kun en tiedä miksi. Voi loput yöllä vielä sitten myöhemmin. Joo, vähän tuota makeutusainetta voisi olla vähemmän, että vähempikin riittää. Se ei tarvitse olla aina niitä tämmöistä jälkkärin makusta.